Lukitaidot, muistin toiminta ja toiminnanohjauksen kyvyt pohjaavat neurofysiologisiin ominaisuuksiin. Näin ollen jokaisella meistä on omanlaiset aivot. Hyvällä pedagogisella toiminnalla saadaan kaikenlaiset aivot uuden tiedon äärelle. Aivojen lisäksi oppimiseen tarvitaan vuorovaikutusta muiden ihmisten ja ympäristön kanssa. Korostan ryhmäytymistä ja opiskelijayhteisöön kuulumisen tunnetta. Pyrin ehkäisemään syrjintää ja häirintää toimimalla psykologisen turvallisuuden mukaisesti. Tällöin kaikilla on turvallista kuulua, olla ja oppia. Aikani lapsena myös minä kannatan sosiokonstruktivistista oppimiskäsitystä. Mielestäni opiskelija on aktiivinen tiedonprosessoija ja vastaa omasta oppimisen prosessistaan. Itseohjautuva suorittaminen saattaa olla haasteellista, siksi tehtäväni opettajana on ohjata ja tukea opiskelijaa tässä urakassa. Haluan luoda opiskelijoihin luottamuksellisen pedagogisen suhteen aidon dialogin. Omalta osaltani edistän tätä olemalla läsnä, kuuntelemalla ja kuulemalla sekä antamalla aikaa keskustelulle. Kanssani voi luottamuksellisesti ottaa puheeksi ja käsitellä myös epämiellyttäviä tai ristiriitaisia asioita. Oppimisen vaikeuksiin puutun henkilökohtaistamisen toimintatavoilla yhteistyössä oppilashuollon kanssa. Tiedollista tukea tarjoan erityisopetuksen työkaluilla. Opiskelijan emotionaalista stressiä ja epävarmuutta pyrin vähentämään rohkaisemalla ja kannustamalla. Opiskelijalähtöinen ja osaamiskeskeinen opetus vaatii opiskelijan vahvuuksien tunnistamista. Huomaan opiskelijan kyvyt ja vahvuudet, jotka kirjaan heksiin. Vahvuuksien sanallistaminen on tärkeää, sillä niiden kautta opiskelijalle syntyy vahvaa ammatti- ja osaamisidentiteettiä. Verkko-opetuksessa opiskelijoiden positiiviset oppimiskokemukset toteutuvat, kun oppimisaktiviteetit sekä materiaalit ovat opiskelijalähtöisiä ja motivoivia. Työkalut ja oppimisympäristöt toimivat sujuvasti ja että kannustan sekä innostan myös ruudun välityksellä. Autan opiskelijaa pohtimaan ja reflektoimaan omaa oppimisen polkuaan ja tätä kautta oivaltamaan osaamisen tavoitteitaan. Työelämässä oppimisella sekä opinnollistamisella luodaan laaja-alaista tulevaisuuden ammattiosaamista. Kaikki ammattitaito vaatii päivittämistä, uuden oppimista. Kannustan opiskelijoita jatkuvaan oppimiseen, eli etsimään uutta tietoa, uskaltautumaan mukavuusalueensa reunoille, haastamaan kuulemaansa, näkemäänsä ja oppimaansa. Kehitän pedagogisia taitojani reflektoimalla opiskelijoilta ja kollegoilta saamani palautetta. Lisäksi seuraan ajankohtaisia ilmiöitä. Opetukseni siis joustaa, mukautuu ja muuttuu. Mutta yksi asia ei muutu: innostukseni toimia ammatillisena opettajana.